Antero Hynynen, Muay Tribe ja asiaa tai nyrkkeilystä. Terveiset täältä Barcelonasta. Tässä just oottelen, että pääsen tonne mun Airbnb-kämppään ja sieltä sitten jatkuu tämä reissu eteenpäin. Mutta tosiaan, mä tein tuossa joku aika sitten itse asiassa kysyjä vastaa kysymykseen jatkona videon varjothainyrkkeilyn perusteista ja käytännössä vähän sen ajatuksia, että jos sä oot aloitteleva thainyrkkeilijä ja sä haluat omatoimista harjoittelua, niin miten varjothainyrkkeilyä sä voit hyödyntää siinä ja mitä asioita siinä olisi hyvä keskittyä. Ja totta kai niin kun otteluasento liikkuminen niin on kaiken perusta. Ja siinä videossa käytiin läpi paljon erilaista liikkumiseen liittyvää perusjuttua ja sitten myös siinä, että mitä tekniikoita voidaan lähteä rytmittämään sinne mukaan. Mä haluaisin nyt tähän jatkaa, lisätä tähän varjothainyrkkeilyyn liittyen asian, mikä on myös oleellinen tekijä. Varjothainyrkkeilyssä pointti, sen lisäksi, että sä käytät sun kehoa, sä harjoittelet tekniikoita, liikeratoja, niin hyvin oleellinen pointti on se, että sä harjoitat sun aivojas. Ja varjothainyrkkeilyssä se tapahtuu niin, että sä käytät sun mielikuvitusta. Sun pitää olla se vastustaja. Siinä vaiheessa, kun sä rupeat jo osaamaan tekniikoita, niin sen jälkeen sä rupeat käyttämään niitä tekniikoita sun varjovastustajaa vastaan. Kuvittelet sinne sen vastustajan. Jollekin voi olla helpompi kuvitella vaikka joku ärsyttävä tyyppi tai vihamies, jos jollain semmosia on siihen vastustajaksi. Tai sitten joku muu hahmo. Se voi olla vaikka, että sä haluat otella Bruce Lee tai ties kenen kanssa. Käytä sitä mielikuvitusta. Näe se sun vastustaja. Näe, mitä se on tekemässä. Reagoi siihen. Tee sun omat hyökkäykset. Näe, miten se reagoi niihin. Siinä vaiheessa, kun sä rupeat käyttämään sun aivoja varjothainyrkkeilyssä ja reagoit niihin tilanteisiin, mitä tapahtuu, mitä sun varjovastustaja tekee, siinä vaiheessa sä oikeasti harjoitutat myös oikeita tilanteita varten itseäsi, aivojasi ja sitten myös hermostoja, lihaksia ja koko kehoa. Tämä on mun mielestä tärkeä pointti, halusin lisää sen tähän näin jatkoksi aiempaan videoon. Mä jatkan nyt täällä reissaamista ja muistakaa, käyttäkää teidän mielikuvitusta. Antero Hynynen, Muay Tribe, Barcelona, ensi kertaa.